Nyt lähdetään asentamaan retkihiaseen niin julma vinssi, että se vettää tuon köjötyksen vaikka puuhun. Tästä tulee niin painava sotanorsu, kunhan tähän saadaan kaikki asuntovehkeet laitettua kyytille, että sen takia mä hommasin tähän vinsiksi tämmösen 4300 kiloa kiskovan mallin. Tällä oli hintaa 714 €, että kyllä tästä hitaasti, mutta varmasti rakentuu Suomen kallein hiase, vaikka ei ulkona sitä ihan äkkiä uskoskaan. Täällä on myös tarkoitus käydä vähän metässä ajamassa offroadia, kun tähän on laitettu nämä kunnon mutarenkaatkin, niin sen takia tähän tulee se vinssi keulalle. En vaan yhtään vielä tiedä, että mihin ihmeeseen me oikein saadaan mahutettua, kun ei tässä liikaa tilaa ole tässä keulalla. No, eiköhän se leviä tuossa, kun ruvetaan asentelemaan ja käydään hakemassa rautaa ja vähän kemppiliimaa näytetään, niin kyllä se siitä. Mutta ei muuta kuin vinssipaketti auki ja katsotaan, että mitä se on syönyt. Arvotaanpa päivän paketin avaustyökalu. Enten teelikamentten. Ja sitten taas lotto vetämään, että on muistettu laittaa tarpeeksi pehmikettä. Sitten lähdetään katsomaan, että mitä meillä oikein boksista paljastuu. Ja kyllä se näyttää, että on muistettu laittaa pehmustetta. Siellä meillä on ihan ensin koukku, sitten löytyy vähän pultteja, ohjeet. Täällä on jotakin sähköhommia, hyvä ettei noita rälläköity pilalle. Ja sitten täältä meillä hei, mitä? Tämähän on hirveä jööti tämä vinssi. Siis tuo hiasen perähän nousee ilmaan, kun me tämä lyön tuohon keulille. Tämä on ihan jäätävää. Kattokaa, kun mä laitan käden tuohon vertailukohdaksi ja mulla on siis iso käsi, niin tämä on hirveän kokoinen jööti. Tällä on reilusti yli puoli metriä pittuuttakin tällä vinssillä, niin en tiedä, että mitä tästä oikein tulee. Mihin me oikein saatais tällä pihalla ajettua tuo hiasen jummi, että päästään sitten testaamaan tuota vinssiä, kunhan saadaan se asennettua. Tuolla on kyllä semmonen paha oja, että ehkä meillä tuonne pitää ajaa se tai sitten nostaa korkealle tuo Scanian nosturi ja vetää sitä siihen vinssinnaru kiinni ja kahta, että nouseeko hiasen kello sillä ilmaan. Kyllähän se sillä nosturilla ainakin nousee, mutta että sillä hiasen vinssillä, niin siitä en tiedä. Mutta eiköhän oteta tähän väliin pikainen kaupallinen tiedote Carlyltä. Ja tämähän on siis OPD2-sporttiin tuleva vikakoodin lukija. Ja nyt me lähdetään testaamaan sitä tämmöisen 2013 vuosimallin X1 Bemariin. Tää on ilmeisesti välillä jotakin vikakoodeja vähän vällyytellyt, niin katsotaan, että mitä saadaan selville. Ja tää Carlyhän toimii siis sillä, että tässä tulee tämä pulikka, joka tökätään sinne OPD2-sporttiin, ja sitten tulee puhelimeen sovellus, millä saadaan niinku käytettyä sitä. Se on kyllä vikakoodin lukija ehdoton comeback, kun rupeaa vähänkään tuoreempia pirsejä laittamaan, kun näissä on sen verran paljon sitä tekniikkaa. Sinne pukataan OPD2-sporttiin lukija kiinni. Täällä on nyt viimeksi vähän rouvan valoa tutkailtu, niin eiköhän laita sieltä uusi auto. Ja täältä me löydetään BMW X1 2013 tiisseli. Ja sinne me saatiin auto laitettua. Sitten ennen kuin yhdistetään, niin isketään sieltä Niilo raksuttamaan. Service ainakin välähti tuolla näytössä heti startissa, niin pitää melkein katsoa, että mitä se oikein huutaa. Mutta sieltä painetaan connectia, niin saadaan autoon yhdistettyä tämä lukija. Ja sieltä meillä on yhteys saavutettu. Ja niin kuin tästä nähdään, niin X1 on tosi laajalti nämä kaikki käytössä, että sieltä justiin löytyy vikakoodiluvut ja koodaukset ja muut. Se vaihtelee auton merkistä ja mallista riippuen, että kuinka laajalti nuo ominaisuudet on oikein käytössä. Mutta eiköhän laittaa sieltä esimerkiksi vikakoodin luku tulille. Check for issues ja katsotaan, että mitä sieltä oikein löytyy vai löytyykö yhtään mitään. Sieltähän meillä skannaus valmistui ja 14 vikakoodia löytyy tästä vehkeestä. Katsotaanpa, että mitä ne oikein on. Ja täältähän meillä löytyy vikakoodeja muun muassa parkkitutkilta, mittaristolta ja moottorilta. Katsotaanpa, että mitä moottori oikein huutaa. Ja täältä me nähdään, että tämähän huutaa hehkutuluppaa ykköspytyltä. Tuo pitää ruveta vaihtamaan, jos se tulee vielä nollauksen jälkeen takaisin. Varmasti paranee käyntiinlähtö pakkaskelleillä. Ja tällä saahan tosiaan myös vikakoodit nollattua sitten, kun on vika korjattu. Ja joskus sinne jääpi myös muistiin semmosia hetkellisiä vikoja, mitkä on tavallaan käynyt päällä, että jossakin on ollut vaikka semmonen, että ei oo saanut kontaktia joku anturi tai vastaavaa. Ja nyt meillä on vikakoodit poistettu. Täältä päästään myös kahtomaan näitä huoltoja, mitä tähän vehkeeseen on oikein tulossa. Ja täältä me nähdään, että kaikki muut on ajan tasalla, paitsi jarrun esteet pitäisi vaihtaa. Ja tuosta saahan sitten resetoitua se huolto, kunhan ollaan se tehty. Sitä se huusi tuolla mittaristossa silloin aiemmin. Tällä pystytään kahtomaan autosta myös live-dataa, ja nyt me on valittu tähän kierrosluku, ahtopaine ja ahtoilman lämmöt. Ja tuosta kun vähän painellaan kaasua, niin hoksataan, että miten ne oikein muuttuu. Sieltä löytyy älytön lista erilaisia arvoja, mitä pystytään valita tuohon tarkasteluun. Mutta jos sulla kiinnostaa hommata tämmönen skanneri, millä pystyy katsomaan myös live-dataa ja koodaamaan, niin käyppä katsomassa semmonen sivu kuin mykarly.com. Ja sieltä saat koodilla Rebelwerks 15 pinnaa alennusta tilauksesta. Sieltä löytyy tosiaan se basic-versio, johon kuuluu tuo pelkkä skanneri, ja sitten löytyy se premium
Game-lisenssi, joka siis laskutetaan kerran vuodessa niin kauan, että sä perut sen, ja sillä saa nuo kaikki muutkin ominaisuudet käyttöön. Ja muista tosiaan tarkastaa siltä sivulta, että miten tämä passaa sinun auton kanssa yksin, mutta ainakin tässä Pemarissa tuntuu toimivan kaikki hienosti. Linkki ja tarjouskoodi Karlylle löytyy biosta, mutta nyt lähdetään takas kahtelemaan, että miten ihmeessä me saadaan tuo jytky-vinssi sovitettua retkihiasen keulille. Niilo kiittää ja kuittaa. Tämmönen joku X-läinenkään ei välttämättä olisi yhtään huono käyttöauto. Ei muuta kuin lyyssinaulaa ja töihin. Kahtokaapa, tuossa on muuten kaania jo vähän tullut palikkaa. Kuka arvaa, että mitä tästä voisi tulla? Nakatkaa kommentteihin. No, pitää malttaa mielessä, että ihan vielä starttailisi tuota projektia, vaan tehdään näitä entisiä ensin valmiimmaksi. Katsotaanpa vielä vähän tarkemmin näitä kaikkia vehkeitä, mitä tuossa Vinssin matkassa tulikaan ennen kuin lähdetään sorvaamaan sitä tuohon keulille. Täällä meillä on ilmeisesti tämmönen langallinen kaukosääi. Totta, tämä tulee tuohon auton ulkopuolelle Vinssin päälle kiinni ja sitten vain sääjellään. Tämähän on melkein kuin joku poliisin nopeusvalvontatutka. Mutta joo, siellä on tosiaan in ja out ja täällä on sitten tämä liitin, mikä ilmeisesti tulee johonkin tuohon Vinssin päälle kiinni. Tällä paketissa vissiin toisen näköinenkin kaukosääi matkassa, niin mitä vartenhan se oikein tuo langallinen sitä on? Vai onko se vaan ihan niinku se kuva, että jos tästä loppuu batteri, niin saapi sitten tulla langallisilla vinssailla. Sitten tosiaan tuli matkassa tämä koukku, joka tulee tuohon narun päähän, ja sitten täältä löytyy nämä pultit. Ei mitään erikoista. Miksi sitä pitää olla semmonen rähmäkäpälä? Mutta eiköhän tempasta vinssikouraa ja kokeillaan nakata tuohon keulille, että onko meillä mitään toivoa saada tätä mahutettua. Oisin kyllä ehkä tilannut tämän vähän pienemmän, jos olisit tiennyt, että mikä möllykkä tätä oikein paljastuu. Eihän tätä meinaa jaksaa nostaa edes. Kerta kaikkiaan. On muuten raskas kampe. Tässä tuntuu nyt raskaammalta nostella tätä vinssiä kuin mitä tuota pahvilaatikkoa, mutta siis en tiedä, kyllä varmasti joutuu hiaseen laittamaan turbon, kun alkaa tätä painoa kertyä. No niin, nyt voimaan ponnistus. Tässä pitää olla spottaaja niinku kuntosalilla. Ei tässä ole mitään järkeä. Ei kerta kaikkiaan. Pannaanpa tuo penkki tuohon vinssialle, niin pystytään vähän mallaamaan, että millä se oikein näyttää. Jos vielä jaksetaan nostaa tätä ilman selän nitkahtamista. Hoksasin muuten, että tämähän on väärinpäin tämä vinssi tässä nyt on mallattuna, niin pitää muistaa toisinpäin pyöräyttää. Tuo rumpukin tavallaan pyörii sillä, että se on pakko laittaa toisinpäin ja kaapelit ja kaikki lähtee tavallaan nyt väärään suuntaan. Mutta kyllä tähän vaan joudutaan raakasti tekemään keulille tilaa, että saadaan tämä mörkö mahtumaan. Talmut pitää ainakin ottaa heti ensimmäisenä pois. Tähän puskuriin varmasti joudutaan jotakin koloa tekemään ja en tiedä, että pitääkö meillä vähän tuota karjapuskuriakin viistää. Ei muuta kuin pulttikone, koura ja karjapuskuri ja talmut mäijelle ja sen jälkeen vaihdetaan rälläkkää ja ruvetaan tekemään kunnolla tuhoa. Vai otetaanko sittenkin Oral-B, niin mahutaan pieniin koloihin. Tuolta vielä 13, niin saadaan pitää vastaan ja pitkä hylsy. Sitten ei muuta kuin irti vaan. Tuonne mahdetaan tarvia pitkää hylsyä jo. Tämä on kyllä ihan osassa paikkaa kätevä, kun tuossa on tuommoinen reikä päätässä, niin saapi tosi lyhyelle tuo hylsyn. Sitten talmut pois. Manuaalihommiksi menikö ei mahu. On tämä analogista. Kerta kaikki. Ei oo nykyajan kermapersseet tottunut tämmöiseen. Eri homma oli silloin, kun hiihettiin kouluun kesät, talvet ja kumpaankin suuntaan oli ylämäki. Uskokaa vain, se on tosi homma eikä mitään legendaa. Sitten vielä tuolta nuo alemmat pultit auki. Otetaanpa niille tuo pikku Bertta, niin ei tarvi värkätä. Tässä rupeaa jo lämmin tulemaan, kun tämmöstä motorsporttia harrastaa. Saanhan, että laitetaanko nuo talmut sitten tänne ylemmäs johonkin kiinni, jos ne ei mahu enää olemaan tuon vinssin kanssa. Pitää kahtoa sitä sitten, kunhan saadaan se vinssi kiinni. Ei muuta kuin täräytetään karjapuskuri sieltä irti. Ja heikö väärän kokoisethan nämä oli sattunut. Se on tuo keski-ikä, kun alkaa painamaan, niin ei satu enää hylsyenkään koot. Oisko siinä sopiva vai? Tuolla. Siellä meillä on 19 ja sieltä vielä lenkkiä vain. No niin. Nyt katsois vähän niinkö irti siinä. Ei muuta kuin riipasemman alas koko köjötyksen.
Jotenkin nuorentui kauheasti tämä autoilme, mutta onhan tämä nyt orvon näköinen, kahtokaa nyt. Mutta seuraavaksi arveli heittäytyä hurjaksi ja pilata tuon museohiasen puskurin. Tuosta vaan niinku vähän rälläkällä poikki ja palanen pois siitä, niin tulee vähän tilaa. Eikä se kolotulta mihinkään näe sen järkyttävän vinssin takkaa. Eikä oteta vähän mittojakin, kun on ruvettu kerta priimaa rakentamaan. Ja tällähän joku 60 senttiä pittuutta tällä vinssillä. Eli tänne merkataan keskikohdasta semmonen 31 senttiä per puoli, niin saadaan vähän tilaa sinne. Ja jääpi oikein sentti per puoli pelivarraakin. Sinne niin, high-techia. Menneeköhän nyt jo liian tarkaksi, kun oikein viivottimella piirrellään viivojakin tänne. Ihan hifistelypuilti tulee, pitää kohta vie johonkin siimaan. Semaan, miten se oikein sanotaan. Siinä meillä on viivat ja sitten vaan ruilautetaan ja huilautetaan. Pannaanpa vähän vähemmän ajettu plaikka, niin saatetaan jopa yltää johonkin. Tärkein oli unohtua. Safety first, as always. Sieltä vielä kuulosuojaimet, niin ei viimeisetkin kuulonrippeet kaikkoa. Ja ei muuta kuin nykäistään puskuripala. Oho, sehän löpsähti. Kyllä se sitten kohta lähtis. Käydäänpä katsomaan varastosta, että olisiko meillä puukkosahaa missään. Täällä muistaakseni jossakin on semmonen, mutta en muista yhtään, että missä. Älähän huoli. Puukkosaha löydetty Romulandiasta. Nyt vaan pannaan tähän metalliterää ja surautetaan tuo loppu tuolla. Tuolla meillä taisi muistaakseni olla jotakin metalliteriä. Carbide teeth. Totta se tämä on. Oli tällä kyllä tämmönen vieläkin pienempi hampainen, niin voitais melkein laittaa tämän, niin tulee siisti leikkaus. Katsotaanpa, että miten tämä sytkyti oikein toimii. En oo mahtanut koskaan tämmösen terään vaihtaa. Sieltähän se lähtee. Tämä on siis tämmönen, että tuosta vaan pyöräytetään ja sitten tuupataan terää sisälle ja ei muuta kuin vetoja. Just tuli muuten mieleen, että tämä puli ainut jatkoroikkaa varmasti ulkona. Pitäis hommata akkumalli, tuommoinen sahakin, niin ei tarvis värkätä. Minä on vähän täällä kaikista näistä vekoottimista latteillut akkuja, että jospa ne ei tänä vuonna jäätys rikki kaikki. Pitää laittaa Volvoville myöhemmin lattaamaan lisää sitten. Ei taida olla ihan... Eihän tämä olla heikko. Justiinsahan minä irrotin se. Kyllä sitä pitää ihmisellä olla huono muistinen kerta kaikkia. Sitten vaan sahaamaan, sanoi Putkonen. Pitäis kyllä hommata semmonen jatkoroikkakela. Se on ollut pitkään jo ostoslistalla, mutta aina kaupassa iskee semmonen piheys, että ei kehtaa ostaa semmoista kunnollista. Ja semmosia rimpuloita ei sitten taas hyvää ostaa, kun niille ei tee yhtään mitään. Pikkusen puikkokoneen veät johonkin kauemmaksi, niin ne on jo sulamassa joka kerta. Ei muuta kuin töpseli kiinni ja koitamme sytkäyttää. Katsotaan, että miten tämä oikein purasee. Oi. Ei tästä tule yhtään mitään. Ei. Miten tällä leikkaat niinku sillä tarkasti, niin ei mitenkään. Näin pitkällä terällä vielä. Pitäisikö tätä vähän lyhentää? Ei kyllä kehtais kun hyvää terää, mutta kokeillaanpa vielä. Ei tuu kyllä lasta eikä paska. No niin, nyt se on poikki. Sitten vielä toinen puoli. Tässä oli siis semmonen ongelmana, että tuo pää aina tökkäsi tuonne ja se sen takia potkasi takaisin. Mutta lähtihän se vihdoin. Nyt meillä olisi nää hyvät tilat ruveta vinssiä asentelemaan. Ja tästä me saadaan kans nyt mahdollisesti tehtyä hyviä kiinnikkeitä tuonne runkoon, että pitää vähän suunnitella. Pitää melkein tuo karjarauta laittaa takaisin ja puljata vinssi tuonne ja sitten katsoa, että mitä tehdään. Nyt kun tarkemmin katsoo tätä touhua, niin tämä tilantekohan ei ota yhtään mitään, jos me otetaan näitä pois. Eli ei muuta kuin puskuri vaan irti nyt kumminkin siitä. Ärsyttää vähän kyllä, kun tappelin tuossa paikallaan tuo keskiosa irti tuosta ja sitten heti pitää irrottaa nuokin. Ois ollut niin paljon helpompi pöydällä rälläköjä tuo palanen pois tuosta. Tätä ei varmaan enää tarvita. Nämä ei oo muutenkaan kuin parilla pultilla kiinni nämä puskurin kappaleet, ne olisi ollut ihan sama ottaa heti pois. Katsotaanpa, että joko ne tippuu. Ja tippuuhan ne. Muistelin vähän, että nuo olisi vielä jollakin ruuvilla ollut, mutta ei näköjään. Sitten otetaan nuo tumpit pois tuosta, vai miksi nyt sanotaan.
Nytpä siinä on puhas keula ja mahdollisimman paljon tilaa siinä suhteessa, niin eiköhän nakata karjarautaa takas paikalle ja sitten sovitellaan vinssi, että miten se oikein mahtuu sinne. Nakataan tämä ihan niinku sillä vaan naftisti hollille, niin se on sitten helpompi pujottaa se vinssi tuolta välistä. Sinnehän se sujahtaa ja ei muuta kuin pultit lähölle. Pannaanpa vielä yhdet lähölle sieltä ja mutterit kans, että se ei tipu turpeeseen tulla sylliin tämä vekootin. Tämä on nimittäin aika painava tämä karjarautakin. Kyllä tämä turboa huutaa tämä vekootin ja raskaasti. Ja tähän on tulossa vielä lisää painoa näiden lisäksi. Kyllä huutaa, ei ole liikaa kulkua. Ja sitten kokeilla, että haluaako se mörkö upota sinne. On tämä oikeasti niin raskas, että tätä ei kerta kaikkiaan meinaa jaksaa nostella. Pitääpä tuolta kohta kahtoa kirjasta, että kuinka painavat. Ei tämä tänne mahu eläissä. Ei ikänä vaikka. Ei Mik. Eihän tuo sillä niin järkyttävän painavaa nostaa, mutta sitten kun pitää hankalassa asennossa koittaa sitä ujuuttaa tuonne ja sormet on koko ajan vaarassa kuin teräviä reunoja, niin kyllä se tuntuu siinä vaiheessa raskaalta. Täältä kahtelin, niin on se kumminkin 34 kilon möntti tuo vinssi. Kokeillaanpa vielä urheilla ja katsotaan, että saadaanko se ujuutettua tuonne. Tämähän se olikin hyvä tyyli, että ottaa penkin tähän, niin paljon helpompi nytten muljata tätä tänne. Mutta ei tässä ole toivoa. Tässä ei ole minkään valtakunnan toivoa tässä hommassa, että tämän sais mahutettua tänne kohtuudella. Ei sitä saa sinne. Miksi se piti näin iso vinssi ostaa? Ei oo paljon kyllä järkisättely. Ei kerta kaikkia. Pitääkö se sitten ottaa rälläkäkoura ja ruveta palastelemaan tuokin karjapuskuri? En kyllä haluais, mutta ehkä se on tehtävä. Sen sais kyllä paljon järkevämmin tulemaan alas, kun tuosta vaikka kovertais nuo kolojen kohdat pois ja siihen kohtaan laittaa sen vinssin sitten. Niin me mahdetaan kyllä tehdä. Kun ei tätä vaikka päivän nytten taistelee tuonne, niin ei se tuu menemään. Tämä se osaakin nätisti seisoo omilla jaloillaan. Mutta ei muuta kuin piirrellään tuonne vähän merkkiä, että mistä lähdetään leikkomaan. Siitähän saattaa tulla itse asiassa aika jouhakan näköinen, kun piirrellään tuolta semmoset näpsäkät muovot tälle. Ja tuolta se pitää kans nykästä poikki ja sitten totta kai tuolta vähän ylempääkin vielä. Ei muuta kuin leikkaamaan ja katsotaan, että mikä sitä oikein tulee. Nämä meillä kyllä kans joutaa pyyhkästä pois nuo pikkutapit tuosta. Tai nuo korvat. Loivensin vähän tältä alhaaltakin tätä kärkeä, niin on pikkusen järkevämmän näköinen. Ja tuolta on tosiaan kummaltakin puolelta nyt rälläköity ne palaset pois. Eiköhän panna lamelilaikkeja pikkusen siistitä ja sen jälkeen ruvetaan mallaamaan autoon paikalleen. No niin, nyt päästä olisi vähän sipistelty. Minun mielestä tästä tuli ihan niinku kliini muoto. Aika ohueksi tuosta meni, mutta tämä on paksua lattaa ja se on toisinpäin vielä tuo latta, niin kyllä se kestää. Ei muuta kuin nakataan rautakeulille ja sitten kokeilla, että mahtuuko se vinssi tuonne väliin. Nythän siellä on tilaa vaikka muille jakkaa. On ihme, jos ei nyt mahu vinssikeulille. Sinne lähdetään syöttämään ja nyt näyttää siltä, että saattaa jopa mahtua tän. Ei mahu. Tuo ottaa tämä pönttö tässä ottaa kiinni. Muistuttakaa seuraavan kerran, jos mennään ruveta keulimaan vinssin koon kanssa, että Aatu ei. Ois paljon helpompi sovittaa tämä, jos tämä ei olisi näin iso. Ja tähän olisi kyllä luottanut melkein puolta pienempi vinssi, kun eihän tämä auto paina. Mitähän tämä painaisi? Ehkä 1700 kiloa maksimissaan. Jos sitäkään. Kahtokaapa miltä tämä näyttää tämä juttu. Tämä putki se on tässä haitolla. Mä meinasin, että pitäisikö tämä melkein leikata vain poikki tuolta ja siirtää eri kohtaisesti jossain vaiheessa. En tiedä. Tai ei tässä oikein mitään semmosia muitakaan järkeviä vaihtoehtoja on, niin ehkä se pitää tehdä sillai. Joo, niin me tehdään se. Turhaa sitä 3 vuotta miettimään. Ei muuta kuin poikki vaan. Pannaanhan uusi laikka, niin ylletään leikkaamaan. Ei mahdu oikein läheltä leikkaamaan. Mahtuisiko tulla? Tai ehkä mä otan tämän koko rauan irti, niin on se helpompi sillai.
Joko se lähtee sieltä? Lähtee. Minusta tämä rauta ei kyllä tarvikaan tuota kolmatta putkea. Tämä on niin hyvän näköinen ilmankin. Ja varmasti muuten kestää. Joko se nyt vihdoin ja viimein mahtuu se vinssi istahtamaan sinne. Nyt jos ei vieläkään mahu, niin minä laitan torriin myyntiin ja laitan ilmoitukseen myös, että vaihdetaan puolet pienempään. Joo, kyllähän tämä nyt. Ei oo mitään heikkoa. Joo, kyllä se nyt sinne mahtuu. Ja nätisti. Hei. Me ei saada tuota käytettyä. Tuota saatetaan joutua viistämään. Tässä on ilmeisesti siis se vapaakytki, että saadaan nykästyä tuon narun vaikka puuhun kiinni ja sitten kun on nykästy se sinne, niin väännetään takaisin ja sitten se vinssaa. Tuosta pikkupalanen vielä pois ja ihan tuonne kiinni. Niin. Kyllä näyttää muuten ärjylle tämä vekotin, kun on vinssi keulilla. Kahtokaapa. Ai että mikä monsteri. Tähän kun saadaan vielä kaikki puskurin palat ja muut paikolle, niin kyllä tästä tulee hyvän näköinen. Seuraavaksi meillä pitäisi ruveta suunnittelemaan tälle vinssille kiinnitystä ja siihen meillä pitäisi käydä hakemassa vähän rautaa. Joten eiköhän lähdetä käymään Martin pajalla vielä, kun se on auki. Kattokaa, kun on muuten hieno nallepuh-pyyhe. Voisi ottaa jotakin 150 milliä leviä lattaa, jos siltä vaan löytyy. Rouvan pirssillä lähdetään käymään. Pitääköhän tuottaa asennuskintaat pois käjeistä. Se ei varmaan arvosta. Ehkä se on parempi, niin emme taisteluksi. Jospa se Martti olisi hallilla, niin saadaan rautaa. Ei muuta kuin käy vähän kahtomassa, että oliko tällä kettää kotona. Oli täällä ajellahan tuonne rauteen luokse ja se aikoo käydä katkaisemassa mulle sopivat palaset. Siinä on rautaa, mutta ei mahu ihan Volvosta kontti kiinni. No ei tästä ole onneksi kun varmaan ihan muutama 100 kilometriä tuohon hallille, niin kyllä se menee kontti auki tuommoinen matka. Pyöräytetäänpä tuohon oveen eteen, niin saa pinakella nuo rauat sisälle. Pitää kans se homma katsoa heti kättelyssä, että yltääkö ne kaapelit, koska täällä oikeastaan menee kaikki kaupat viieltä kiinni, mistä pystyisi saamaan kaapelia. Ja en tiedä, että saapikaakko täältä semmosia, mutta Kuusamossakin tahtoo mennä viieltä kaikki kiinni. 150 leviötä 6 millistä otin pari metriä ja sitten 100 6 millistä kans pari metriä, niin onpahan muihinkin projekteihin, kun aina sitä rautaa kumminkin menee. Ja rauvassa ei ole rahaa hukassa, niin on isot pojat sanonut. Nostatetaanpa sisälle. Näistä saadaan kyllä hyvää peti rakennettua. Oi, kyllä se vai on tuo rauta raskasta. Päässyt unohtumaan näköjään. Sesam kiinni, kiitos. Minähän hoksasin, että mulla oli yksi paketti jäänyt avaamatta tästä vinssipaketista. Kahtakaapa mikä täältä oikein löytyy. On muuten pikkusen komion näköinen kampe. Tämä on siis semmonen palikka, joka vähän niinku ohjailee sitä narun kellautumista tuohon rummulle. Tällekin meillä pitää tehdä omat kiinnikkeet sitten. Sattupa kyllä hyvin tämä väri tuohon retkihiaseen viimeisen päälle. Ja pultit tuli kans tuolle matkassa. Mutta eiköhän tuupata tuolta noin johot vähän lähölle ja kokeilla, että yltääkö ne mihinkään vai pitääkö meillä lähteä käymään 60 kilometrin päästä hakemassa lisää kaapelia. Ei kyllä yhtään niin inspiroisi lähteä, mutta eikä se auta. Sitäkö ei aina kaikkea hoksaa tilata heti kerralla ja kaikki romukaupat on 200 kilometrin päässä. Veetäänpä sittenkin tuolta maskista läpi, niin saattais mennä vähän nätimmin ja tulee lyhyempi reitti. Kyllä se vaan sille näyttää, että en mä tuu yltämään tonne akulle. Tai eihän tuo miinuskaapelin tarvii yltääkään, kun se voidaan vetää sitä runkoon, mutta tämä plussa ei yllä akulle millään. Ei muuta kuin penkaamaan varastoa ja kahtolemaan kaapelia. Ei tarvinnut lähteä Kuusamoon. Löytyi jotakin vanhaa supparikaapelia. Löysin vielä tuommoisia kaapelikenkiä 35 neliön kaapelille, niin kyllä me näillä saadaan tehtyä semmonen väliaikainen ratkaisu. Pitää sitten myöhemmin tehdä sillä ihan niinku viimeisen päälle se liitos sinne kaapelien välille. Mutta nyt on semmonen asia vielä mietittäväksi, että niin kuin kuvasta näkyy, niin tämä vinssin rumpuhan vähän tavallaan niin enempi tuolla kuskin puolella. Ja se johtuu siitä, että tässä on tämä mölökerö sähköboksi, niin tämä vinssi ei mahu menemään yhtään niin tuonne päin. Mutta jos me jätettäisiin se näin, niin tämäkin jouduttaisiin tämä kita tavallaan laittamaan sillä, että se ei ole keskellä autoa. Ja minä en tiedä, että pystyykö vielä elämään asian kanssa. Kyllähän tämä nyt pitää saada keskelle autoa, eikä sillä, että se on pikkusen tuolla puolessa. Se on ihan liian härskin näköinen. Eiköhän vähän piirretään tuonne viiva, että mistä oikein leikataan lisää tilaa tuolle boksille. On siinä sekin hyvä puoli, kun siirretään vinssiä vähän tuonnepäin, niin jääpi tälle rummun lukitus Vipstaakille paljon enemmän sitä tilaa toimia tuossa. Eiköhän vielä kerran riipasta tämä vinssi tältä kartanolle, niin saadaan tehdä sille se peti ja sitten ruveta suunnittelemaan lisää. Uhan pois sieltä. Eikö nythän on nämä kaapelit täällä juntturassa. Oi, tämähän tulee kohta päälle tämä vinssi täältä. Siinä se olisikin tapaus. No niin. Oh.
pannaanpa tuohon raudan päälle ja piirrellään suoraan siihen vain jäljet, että mistä leikataan ja mihin tulee reijät ja sillai. Sitten vaan mittailla ja merkkailla ja sen jälkeen ruvetaan porraamaan ja leikkaamaan. On se kyllä kumma, että se pitää tällä lattialla aina touhuta, vaikka olisi kunnon pöytäkin tuossa. Kattokaa, kun on näppärä kynä. Tässä on tuommoinen pitkä neulanokka, että tällä pystyy hyvin justiin merkkailemaan tuonne ahtaisiin paikkoihin. Muuten hyvä, mutta pitäisi melkein olla semmoinen koukkunokka, että yltäisi kunnolla. En tiedä, tuleeko tuonne jälkiä. Äkkiäkö tästä toki tekästään koukkunokka? Vähän vaan harmittaako uusi kynä, että heti tällä lailla alkaa tärvelemään, mutta kokeillaanpa, että jos saataisiin oikein sievästi taivutettua. Testi se tänään. No niin, nythän tämä on hyvä. Jospa sinne tulee jälkää. Just lukasin tuosta, että 10 maksanut tämä tussi ja minä menin heti tärvelemään. Kyllä mahtoi mennä höpöksi. Ei, ja nyt se katkesi. No niin. -10 No, eipä se auta. Noitahan sattuu. Mutta ei muuta kuin piirretään sinne katkaisuviiva. Katsotaanpa tuliko edes jälkeä sillä tussilla. Taitaa sillä juuri olla tommoset erotettavat läntit, mihin porataan reijät. Ei muuta kuin lähdetään työstämään. Katsotaanpa, että vieläkö meillä on automaattipistepuikko jossakin tallessa. Taitaa se olla tuossa. Katsotaan pellaako tällä kertaa. Ei tämä kyllä ainakaan pellaa. Olikohan se toinen jossakin vai olikohan tuo ainut? Tuolla on toinen. Kokeillaanpa tätä. No niin, tämähän nasahtelee. Sitten porataan jurskautellaan. Ja tuossa on 10 millin kiinnitykset tuossa rauassa, niin pitäisikö meillä... No tuossa olisi kyllä tuo 10 hollilla, mutta otetaan sieltä vaikka ensin tuommoinen 3-puolinen terä. Ja sitten täältä otetaan 10. Otetaan 11 millin terä, niin jääpi pikku pelivara. Ja tuolta vähän lubricationia. Pannaanhan yhdellä puristimella pöytään kiinni tämä latta, niin se ei pyöri tuossa kun leikkaillaan ja porraillaan. Sitten 11 sellainen jurskautamma. Pannaanhan reilusti sieltä leikkuuöljyä. No niin, siinäpä meillä olisi lähtö Vinssipetille. Ei muuta kuin sovittamaan. Katsotaanpa, että miten se oikein istahtaa sinne. Sehän vähän näyttää, että tämähän saattaa istahtaa erittäin nätistikin. Joo, siihenhän se on hyvä. Pitäisikö meillä pikkusen täpätä tuota Vinssipetiä tuohon rautaan kiinni, niin päästään mallailemaan. Otetaanhan nyt oikein kemppi tositoimin, kun ollaan fiksattukin se kerta. Mukava ruveta kiiltävällä koneella turrailemaan. Sinne lykätään roikka seinään. Pullo auki ja sitten ei muuta kuin virta päälle. Räpsäytetään sen verran kiinni, että se pysyy siinä Vinssin testauksen ajan. Maakaapeli ei oo kiinni. Aina se ärsyttää yhtä paljon, kun oot mallailu huolella sen ja sitten ei oo maakaapeli kiinni. Sitä ei näköjään opi eläissään tätä hommaa. Ja sitten uusi yritys. No niin, nytpä se ois sellainen naftisti heftissä kummaltakin puolelta. Näitä kyllä pitää vähän jotenkin viistää ja siistiä noita kulumia sitten jossain vaiheessa. Tulee muuten ihan liian kirveellä veistetyn näköinen tästä. Mutta ei muuta kuin kokeillaan näkötä vintturikyytillä ja katsotaan, että miten äijän käypi. Tämä on kyllä aika ahas nytten taas. Tää ainakin ahtaan näköinen, mutta saappaat nähdä. Miten käyn? Tämähän näyttää sille, että karjarautaa meillä pitää tuolta uhrata pikkusen enemmän kuin oli aluksi tarkoitus. Ja lisäksi meillä pitää tehdä vielä muutama kiinnike tuonne. Eli mä ajattelin, että tehdään tähän semmonen levy, mikä tulee pultilla auton runkoon kiinni. Ja sitten se hitsataan tuohon Vinssipettiin. Ja totta kai tämä Vinssipetti tulee sitä myös tuolta kautta kiinni. Ja tuohon tehdään joku vahvikelätkä sitten vielä. Ei muuta kuin hommi, niin keretään vielä tälle iltaa testaamaan. Otetaanpa näistä entisistä käikeleistä mitat, että kuinka pitkät lataat tehdään. Ja näköjään semmonen 16,5 senttiä. Ja tehdään nuo tämmöisestä 5 senttiä leviästä lataasta. Semmoset lätkät. Sitten vaan tinataan kiinni.
No niin, sinnepä tuli semmoset kiinnityslätkät kummallekin puolelle. Nyt vaan merkataan noihin lätkiin, että mihin porataan reijät ja sen jälkeen voi ottaa rauta alas ja ruveta hitsaamaan ja tekemään vahvikkeita ja tämmöstä. Tännehän näytti vaan täältä pyöräyttää pikkumerkit tältä takapuolelta, että mihin tarvii reijät porata. Sitten vain rauta irti. No niin, tämmönen hökötyspä tämä ois. Tästä saadaan ihan siistin näköinen minun mielestä, kun tuosta vaan viistetään nuo nurkat, että se ei ole niin kirveellä veistetty. Ja tänne kun vielä pikku vahvikkeet tehdään, niin tulee myös kestävä. Tuonne koitetaan leikata oikein semmoset käypäiset vahvikkeet, niin sitten kun tämä hitsaa nippu, niin tämä ei särry ikinä. Tai sittenhän se nähdään, että hajoaa, kun laitetaan ensimmäiseen testiin tuo. Mutta ei muuta kuin tehdään nuo vahvikepalikat ja sen jälkeen hitsataan koko köjötys nippuun. Sieltä vähän maaseutukädillä mallinnetaan, että minkä näköistä palikkaa oikein lähdetään tekemään. Pannaan vielä merkki, että kummalle puolelle tää oikein oli. Sitten vaan laitetaan mallit irti pahvista ja siirretään pellille. Semmoset spulikat. Pitää melkein vähän sillä sisäreunoja myöten leikkailla nämä, niin ei jää sitten liian isoksia. Se ei haittais vaikka ihan aavistuksen verran jäis rakoakin, niin tuleepahan kunnon penetraatio. Sitten vaan leikkaamaan. Semmoset käikeleet niistä tuli. Ihan siistit minusta. Jos joku muuten miettii, että miksi mä en hio näitä, niin siihen on semmonen yksinkertainen syy, että mulle on tulossa yksi mäsiini, joka toivottavasti lopettaa sen ikuisen suttaamisen. Mutta kokeillaanpa, että miten nämä oikein istahtaa tänne. Ja sehän näyttää, että nämä istuu justiinsa. Erittäin hyvä kyllä. Ja toisella puolen sama homma. Kerrankin sattu kertaheitolla, ettei tarvinnut viikkoa hioa. Ei muuta kuin pistetään vähän hitsillä kiinni. Ehkä mä haen maskin. Pitäis olla semmoset PT-korvatulupat, että vois samalla kuulla humppaa, kun vähän täppäilee. No niin, nytpä sinne on täpsytelty nuo vahvikkeet kiinni ja semmonen palapelipä siitä tuli. Sitten rälläköjään kaikki ylimääräiset osat tästä rauasta pois ja vähän pyöristellään ja sievistellään ja sitten tinataan. Pakko nykästä haalarit niskaan, kun tuntuu, että tuo on niin kuuma tuo metsuritakki, ettei tuu tarvetta. Oikein kun ois viisas ollut, niin tämä olisi voinut tehdä jo aamulla. Porataan tuonne vähän reikää, että saadaan pikkusen niin jouhakampi tuo käännös tuosta. Tulee niin kirveellä veistetty, jos siinä on ihan semmonen suora kuluma. Sitten leikataan tuosta nuo. Pitääköhän nuo melkein viivottimella piirtää? Piirretäänhän, niin tulee hyvä. Tehdään nyt priimaa kerran kun on ruettu. Tästä saattaa tulla itse asiassa aika hyväkin asennus. Tuleepa muuten hyvän näköinen, kun se on tuommoinen kolmio. Rälläkänne avaimet on kyllä aina hukassa, kun niitä tarvis. Ihan aina. Otetaanpa sieltä vaikka tuommoinen laikka seuraavaksi testiin. No niin, nyt päästä on rälläköitä. Nyt kai se pitäisi olla niinku hitsausta ja paria reijänporausta vaille valmis. Tokihan tämä maalia ja hiekkapuhellusta huutaa sitten vielä, mutta kahtoikaapa kun tuli ihan eri lailla tehyn näköinen kuin vähän rälläköi. Kyllä se vaan paljon tekee tuo, kun pikkusen muotoilee, ettei kaikki ole semmoista neliönmallista. Sitten vielä ankara tinausoperaatio ja pari reikää ja sen jälkeen päästään testaamaan, että miten meillä oikein kaikki loksahtelee paikalleen. Saa nähdä, että miten käypi. Savuanko seppään pajassa, kun on tinattu ja vähän rälläköity. Sitten vielä muutama reikä.
No niin, nyt kai tämä rupeaisi pikkuhiljaa olemaan valmis. Kahtokaapa. Minun mielestä tästä tuli ainakin aika hyvä ja jämäkä oloinen. Tuohon vaan pitäisi löytää joku ratkaisu, että miten saisi pikkusen vähemmäksi tuota hitsauskoneen roiskimista. Aavistuksen meinaa olla semmoista sotkusta ja läkeä. Mutta kahtokaapa hää. Kyllä mä voin sanoa, että jos tämä vaan paikalleen passaa, niin tää on aika onnistunut projekti. Ja ihan hyvät saumatkin tuli tuonne, mutta sitä roisketta on tosiaan pikkusen liikaa. Tällä puolella oli pikkusen enemmän opettelussa, mutta ei huonot saumat sielläkään. Ja sen voin kyllä taata, että jos tämä vaan paikalle mahtuu, niin kyllä muuten tulee kestämään. Tämä ei ole ratkiamassa ihan heti näistä kiinnikkeistä. Vai pitääkö se kokeilla, jos keksitään joku, että mihin me nostetaan tuo hiasen keula, niin nykästään vinssille ilman vielä tähän videoon. Riipastaanpa nämä keskimmäiset talmut pois tästä vinssihaitolta. Käärästään pikkusen vielä sähköteippiä tuonne, niin ei räpsistä mihinkään. Sinne vaan pukataan oottelemaan parempia päiviä. Saa nähdä, että laitetaanko ollenkaan edes takaisin noita keskimmäisiä talmuja. Pitää vähän katsoa, että millä se näyttää ja mallailla sitten lisää. Ja sitten olisi se moment of truth koittanut, että passaako rauta ja vinssi paikalleen. Ei muuta kuin lähdetään kokeilemaan. Kokeillaanpa tanko kuinka paljon raskaamman tuontana nyt nostella. Ei tämä kyllä ihan älyttömästi. On sieltä kyllä vähän lähtenyt rautaa poiskin, mutta aika paksua rautaa on kanssa tullut tilalle. Katsotaanpa miten käypi. Perseen alla joku sähköteippirulla, niin hankala istua. Hoksaa, että jäykistynyt tämä rakenne, kun hankalammin menee nyt, mutta eipä se mitään. Eihän tätä päivittäin tarvi käytellä pois. Lähtisikö tuonne? Sinne meni. Ei se nyt enää tipu sieltä sentään. Sinnekin lähtee ja missä on yksi vielä? Sekö on joutunut hukkaan. Eikö siellähän se on menolla. Katoppa. Jalkoja on reenattu. Pannaanhan tuonne vielä mutterit lähölleen. Sanotaanko, että yllättävänkin hyvin tämä meni paikalleen siihen, että paljonko tätä on hitsattu. Mutta kahtakaapa kuin nasakasti istuu. Ei siellä ole paljon rakoja missään. Ja on muuten sattunut näissäkin reijät kerrallaan kohilleen. Näitä ei tarvi montaa kertaa muljata, että lähtee pultit lähölle. Laitaanpa tuonne kanssa. Sinnekin lähtee heti. Ja täällä sama juttu. Kyllä minä väitän, että jos tästä karjapuskurista hinnaa, niin tämä katkeaa ennen koko auto kahtia ennen kuin tämä lähtee irti. Se on varma. Tuonne vielä laitetaan pultti. Ja ei muuta kuin Oral-B:llä tiukalla. Ei oo tämä mikään ihan koristerauta. On tässä kyllä niin lyhyt nokka tässä autossa, että se saakin olla jämysti kiinni. Puhuuko se joku RV-krevissä, että 50 nokkakolari jos ajaa tämmöisellä vehkeellä, niin se on niinku kantuvei. Siitä oli vissiin joku tutkimus tehty. Jos muuta haluat liittyä tuohon meidän mahtavaan yhteisöön, niin jokaisen videon kuvauksesta löytyy linkki Liity RV-Krevi jäseneksi tästä. Etuina on muun muassa meidän erittäin mukava WhatsApp-ryhmä. Siellä tulee mulle ja Jennillekin paljon höpötettyä semmoista juttua, mitä ei tule koskaan mihinkään videoille. Ja toisena 4 kuukauden jälkeen laitetaan vähän postia tulemaan. Sieltä tulee RV-Krevin tarroja, henkilökohtaista kiitoskorttia ja sitten tulee semmoista spesiaal-avaimen perää, mitä ei tule koskaan kellekään muulle kuin kreviläisille. On siellä paljon muitakin etuja, mutta ne saat selville, kun painat tuota linkkiä. Liity RV-Krevi jäseniksi tästä. Ja koko ajan mietinnässä lisää mukavia juttuja kreviläisille. Ei muuta kuin lämpimästi tervetuloa, jos niin päätät. Ja sitten lähdetään nakkaamaan vinssiä keulille ja katsotaan, että miten oikein äijän käypi. Oi. Meneehän sinne senkin. Hei! Tuohan ei mahdu tulemaan nyt pois tuolta. Vähän pitää meillä nyt laittaa toisinpäin. Ehkä. Kokkelaanpa miten käypi. Kunhan tämä ei tipu nyt tämä köjötyskö vähän huonosti kourassa. Mahtuuko se sillä olemaan? En tiedä mahtuuko. Tuo on kyllä niin lähellä, että ei mahan mahtua. Ei millään. Miten tämä on näin? Kuka tämä on suunnittelut? Mahtuuko sittenkin? Hei! Vai oliko se vaan tight fittingkin? Katsotaanpas noin putkonen. Taitaa se mahtua olemaan. Mahtuu, ei oo hättä. Ei ole hätiä mitiä. Nykäistäänpä tuolta nuo johot läpi, niin ei roilua ihan missä sattuu. Ja sitten ruvetaan kahtomaan tätä kiinnitystä. Tässä meillä on tää pulttipussi, mutta pikkusen lyhyemmät pultit pitää hakea toiseen päähän. Katsotaanpa mistä semmoset oikein löydetään.
Siinä meille taitaa olla tarpeeksi lyhyet. Täällä on tämmöiset kolot, mihin tulee ensin mutterit ja täältä sitten työnnetään pultti. Ja tuosta hoksaa hyvin, että miksi tänne pitää olla lyhyemmät, että ei se oikein muuten mahtuskaan. Sinne se lähti lähölleen. Sitten vaan kaikki muutkin samalla lailla ja isketään tiukalle. Nuo taimet onneksi saadaan pulttipyssyllä, niin ei mene ihan urheiluksi. No niin, nyt on vinssi jämäkästi kiinni. Seuraavaksi vielä pikku sähköhommat ja sitten päästään kokeilemaan. Ja pitäisikö nuo talmutkin nakata kiinni, ettei ne roiku tuolla. Ajattelin laittaa nyt tässä vaiheessa nämä testimoodiin, koska pitää käydä kaupungista vielä pikkusen tarvikkeita, että saadaan nämä oikeasti sillä asiallisesti ja pysyvästi. Mutta ei muuta kuin isketään talmut sinne. Moni on muka kommentoinut, että se olisi joku vääryys, jos on 4 talmua, mutta minusta ne oli kyllä siistit, mutta en tiedä, että saako tähän mitenkään järkevästi niitä toisia enää laitettua. Ei tää oo kyllä pahan näköinen 2 talmulla, kun saapi tuohon nuo puskurinpalaset kiinni. Tässä muuten näkyy hyvin tätä kiinnitystä, että minkälainen se oikein nyt on tuolle vinssille. Ja sitten kaapelihommiin. Ei muuta kuin maskista piuhat läpi ja pejellään johonkin asti. Tämän maakaapelin periaatteessa pystyy vetämään ihan mihin tahansa, koska sehän menee runkoa akultakin se piuha. Veetään tämä plussa ainakin samaa reittiä, mitä menee nuo lisävalopiuhatkin. Pitää vaan nyt tuolta kabiinista taas tempaista kaikki luukut auki, että saadaan reititettyä. Ei kyllä millään jaksa saada käyttää tuota toista puolta auki, mutta ehkä se pitää taas kerran käyttää. Ja se on taas kerran miljoonalla eri kokoisella pultilla kiinni. Ei muuta kuin auki vaan. Ei tämä loppupeleissä iso homma ole käyttää tuota pois, mutta monta kertaa kun tekee, niin se rupeaa tuntumaan. Sieltä otetaan vielä tuo luukku pois, niin päästään reitittelemään kaapeleita. Ja sieltähän meillä tuleekin tuo punainen kaapeli. Ei olisi varmaan kuin 20 sentin päässä tämä kaapelinokka akun kengästä, mutta ei se auta. Se ei ole ihan tarpeeksi pitkä. Pitää tehdä tähän joku väliaikainen jatkosysteemi tuon akun ja tuon kaapelin välille. Olihan meillä täällä tätä power cableä ja näitä kaapelikenkiä, niin tekaastahan joku sätös siihen. Nyt on power cable uitettu tuolta tänne akulle ja seuraavaksi voin katkaistaan oikean mittaa se tuosta ja tehdään semmonen pulttiliitos tuohon. Myöhemmin hommaa sitä oikean liittimen, mutta nyt saapi tämmönen gettoversio kelevata. Sitten puristellaan päät vaikka ruuvipenkissä. Eka vähän tosta kuoritellaan kaapelia mattopuukolla. Semmonen. Ja sama tempaus toiseen päähän. Sitten otetaan kengät sieltä. Ja sitten tuupataan kaapeli sisälle. Menikö? Kyllä, katse suunnille. On siellä enimmät karvat välissä. Sitten vaan vetään nämä päät länään tässä ruuvipenkissä. En tiedä yhtään, että onko tämä oikea tyyli, niin laittakaa kommenteissa, että mitä olette mieltä senkin autohifimiehet, koska teitä on varmasti siellä. Meni katse aika tiukkaa. Tuntuisi ainakin äkkiseltä. Semmonen puristus. Pitää nuo ylimääräiset karvat vielä leikellä pois muutamat mitä jäi. Siinä meillä on valmis kaapeli. Ei muuta kuin paikalleen. Sinne vain reititellään akulle. Tuohon katse tulee tuohon pultialle sitten. Tehdään tänne välille tämä häröpallero nyt tässä vaiheessa, niin tämä ei täällä sitten rätise mihinkään. Se herkästi ottaa maihin, jos ensin laittaa akkuun kiinni. Ja sitten vaan tiukalle ja hirveästi teippiä päälle, niin se on täydellinen. Ainakin melkein. Semmonen kytkös. Ei tämä nyt kauhean sketsyn näköinen oo. Ei muuta kuin teippiä. Nyt tuli mieleen, että tuohon väliin pitää tietenkin hommata sulake. Samalla joku hyötykin sitten tästä liitoksesta. Niin meillä pitää tehdä. Sitten lyön plussa kiinni tänne. Se on siellä. Mä ajattelin vaan nykäistä tähän karjanpuskurin kiinnikkeeseen kiinni. Mä luulen, että se kyllä sieltä saa ihan hyvästi kontaktia, kun tämä on kumminkin hitsattu runkoon nuo alemmat kiinnikkeet. Käytin vaan lenkin tuolla kaapelia, niin pitää ehkä jossain vaiheessa vähän lyhentää sitä, jos tää pelaa hyvästi. Tämän pitäisi periaatteessa olla viimeinen kytkentä ja sitten tämän vinssin pitäisi toimia. Toivottakaa onnea, että se oikeasti myös toimii. Vetähän tiukkaa, että se saa kunnolla maata. Joo. Täältä meillä vielä pitää selvitellä nämä paketointikuminauhat pois. Ne menee jostakin tuolta niinkö ympäri.
En tiedä, pitääkö tämä katkaista. Ei, kun tuli se siltä näköjään. Sitten laitetaan tuolta vinssi vapaalle ja kokeillaan kiskoa tätä. Joo, kyllä se vapauttaa. Eiköhän kokeilla, että pellaako. Ai niin, jo tuohon meillä pitää laittaa takaisin tavallaan vetoasentoon. Ja sitten kokeilla. Ei tapahdu mitään. Mikähän tässä oikein on? Olisikohan ne pitänyt ne ohjeet lukia? Ei tästä kyllä tapahdu yhtään mitään. Ja vapaako patteria täällä? On sillä kyllä patteriin. Olisikohan tuo voinut sitten loppua tuo patteri? Tämä on kyllä niin leluoloinen tämä kaukosäikö voi olla vaan. Kokeillaanpa tällä johtoversiolla, että pellaako tällä. Sinne tökläytetään kaapeli kiinni ja sitten jännitys tiivistyy. Hei! Toimiihan se! Elähän huoli! Tämähän on hirveän nopea tämä vinssi. Joo, ei muuta kuin lähdetään testaamaan. Vetää tää kaukosäin johonkin kiinni. Matkustakoot vaikka tuossa sen aikaa, että päästään vaan testaamaan. Ai niin, tää koukkuhan meillä pitää vielä askarilla kiinni, että saadaan johonkin kiinnikin tämä naru. Mutta tää ei oo onneksi iso homma, kun tuolla on vaan tuommoinen pikkusokka, niin puristetaan nippuja, nykäistään läpi ja ei muuta kuin laitetaan koukku paikalle. Eihän tämä mahu. Mahtuu. Kyllä se. Pikkusen on semmonen naftin puoleinen, mutta eiköhän se siihen oleu. Se on siellä. Vähän saisi olla isompi tuo koukku. Ja sen minkä mä oon hoksannut, niin tosi offroadimiehet ei koskaan kellaa tätä sisään asti, vaan se pitää aina laittaa johonkin pyyhkiä roikkumaan. No, ei ehkä pyyhkiä, mutta aina se roikkuu sen narunilla jossakin tällain. Kyllä minusta tulee vielä aito offimies. Käydäänpä kokeilemassa kaania tulille, jos saatais tehtyä se nosturitesti. Olisi kyllä mukava kokeilla hiasen keulaa nykäistä ilmaan tuolla vinssillä. Saa nähdä, että lähteekö tämä tulille tämä vekoti. Oh. Ei muuta kuin kokeillaan. Ei! Akku loppu. Joo, ei kyllä häivit akut tässä vehkeessä. Pyörähän nyt. Pyörähä. Ei sekö ei ota sinne. Ei tässä oo kyllä häivit akut tässä kaniessakaan. Mullahan olisi mahtipuusteri, mutta arvatkaa onko muistanut ladata sitä. Kokeillaan antaa normiakusta yhteen akkuun virtaa. 24 se on systeemikuorma-autossa, mutta saa nähdä, että jos se auttaa sen, että yhteen akkuun annetaan. Pitää kyllä se boosteri muistaa aukaista paketista ja laittaa lattaukseen. Heti olisi tullut tarvetta, mutta ei ollut laturissa. Niitä mutta löytyy Lumiselta, jos on tarvetta. Ja tarjouskoodikin on vielä biossa. Sitten kokeillaan. Joo, älähän huoli. Sehän rupes hörpöttämään. Käydäänpä hakkeen hiasen ja aloitetaan testi, että jaksaako vinssi nostaa hiasen keula ilmaan ja kestääkö turpeisen auton tekemät kiinnikkeet. Nyt kyllä vähän jännittää. Se on tärkeää kokeilla se kestävyys, kun eikä sitä kannata ruveta testaamatonta tuotetta maalaamaan ja hifistelemään. Saa nähdä, että kuinka Maybach tämä nyt on, kun puuttuu tuo pelti. Kuunnellaanpa miltä kuulostaa oikein. Ai että, kyllä kuulostaa hyvälle tuo hiasen raksutus. Sesami aukene. Siihen niin ajetaan hiasen tuomiolle. Sitten lähdetään kokeilemaan, että saadaanko me nosturi liikkeelle. Suoritetaanpa vivuarvonta. Hei! Huissa! Tätä pitää opetella kunnolla käyttämään tätä nosturia ennen kuin sattuu jotakin. Vielä ne taitaa olla talmut ehjänä. Joo, ei hätää. Nyt se voisi olla aika sopivalla korkeudella tämä koura tässä. Ei muuta kuin laitetaan vinssin naru kiinni. Sinne niin laitetaan johonkin. Joo, kylläkä se siinä pyssyy. Pikkusen voidaan vielä nostaa kouraa. Pannapa sieltä veto päälle. Ja täältä se levitellään tämä kaukosääjin. Tässä on aika paljon tätä kaapelia, niin pystytään mennä hyvään turvaetäisyyden päähän, että se rojahtaa sieltä alas. No niin, vetähän kaukosääjin kauas ja ruvetaan kokeilemaan.
Miten tässä oikein käypi? Mulla kyllä vähän pelottaa, että meneekö tämä Guardian kyleleen vai romahtaako hiase alas sieltä vai mitä tapahtuu. Mutta ei muuta kuin send it. Joo, nyt se vettää lähemmäs tuota. Nousee, kahtokaa! Vai pajat! Niin että nouseeko? On muuten pikkusäikäinen vinssi. Meillä mahtaa aika lailla olla jo peräkoukku maassa. Käydäänpä katsomassa. Joo, täällähän rötköttää vetokoukku maassa jo. Oli julma vinssi. Ei niinku etes kakistele yhtään, kun nostaa vain. Kahtokaa nyt. Kyllä on mieslapsi taas innoissa, kun pääsee leikkimään. Pitäisikö vielä pikkusen? Nousee se vaikka vetokoukun varassa. Ei! Koko auto kohta nousee. Lasketaan äkkiä. On muuten vetoja tuossa vinssissä. Älähän heilu sillä koura. Pelottaa vähän nyt lisävalojen puolesta. Mutta hyvin pelaa, ei mitään heikkoa. Seuraavissa episodissa sitten ruvetaan hifistelemään tuolta ja laittamaan ne kidat ja maalaamaan ja mitä kaikkea. Pitäisikö siellä laittaa vähän äärivalojakin tuohon keulille? Joo, hyvä oli vinssi. Kaikki toimii ja hifistelyä vaille. Tää episodi oli tässä. Mukava kun kattelit videon ja jos tykkäsit siitä, niin painahan peukaloa. Nakkaa kans joku kommentti ja laita Rebelwerksin kanava tilaukseen. Jos haluat tukea tätä tolskausta, liity RV-Krevin jäseneksi. Me nähdään taas ensi jakson parissa. Tää oli tässä. Taivalkosken iso jalka kiittää ja kuittaa. Ensi jaksoon!